No niin, Mika Puuskari, täällä Esportilla ollaan, teillä alkaa kohta treenit. Seuraava matsi sunnuntaina Atlantista vastaan. Minkälaiset peli oikein odotat? No en mä tiedä, kyllä veikkaan, että aika tasaväkinen, vaikka Atlantis ei sarjataulukossa olekaan niin korkea, mutta esimerkiksi mä katsoin just, ne oli voittanut 3-0 ton saman jengin, mikä me just PKK, mikä me voittiin 3-0. Ei se varmaan huono jengi ole. Et mä veikkaan, että sarjataulukko vähän huijaa kumminkin. Et. Hyvä. Hei, kerrohan nyt ensinnäkin, tässä on nyt tosiaan Honka TV:ssä on alettu keskittyä sille teidän pelaajien näkökulmasta. Minkälaisia pelipäivän rutiineja sulla yleensä on pelipäivänä? No ei nyt mitään erityisiä. Ehkä aamulla käyn vähän kävelemässä ja ehkä pyöräilemässä. Syön hyvin. Juon tietenkin, tankkaaminenkin täytyy muistaa, niin ei siinä sen kummempia. Sitten vaan keskittyminen peliin, ettei se. Ihan loistavaa. Hei, kerros, minkälaisen pelaajan sä itses näet? Mitkä on sun vahvuudet? No, mä oon aika rauhallinen, että en mä kumminkaan stressaa niin paljon turhista asioista. En mä tiedä, kyllä toi taitotaso ihan ok tasolla, että yritän taistella kentällä joka pallosta. En mä tiedä, varmaan se yrittäjäisyys on se kovin, että yritän joka tilanteen vetää niin hyvin kuin pystyy, että ei se semmonen. Sisua löytyy. Joo. Hei, kerros mulle vähän, minkälaista on pelaa Esport Hongas? Täällä on niinku kokemusta, täällä on nuoruutta, täällä on vähän kaikenlaista, että minkälainen setti ja minkälainen jengi tuolla Pukkarissa oikein on, että onks kiva aina tulla Pukkariin? Jengi Pukkari. Joo, no siis on mun mielestä ihan hyvä kombinaatio nuoruutta ja näitä kokeneempia. Tulee sitten tietenkin vähän vinkkejä ja sitten tämmöisiä ronimaisia juttuja, että vähän piikitellään nuorempia, mutta ei se, kai se kuuluu vähän joka jengi. Mutta tietenkin nuo kokeneet pelaajat antaa hyviä vinkkejä, tietenkin itse nuorempana niin opin sitten samalla siinä sitten kuin heiltä. Et ihan hyvältä on hyvin alkanut tää mun mielestä. Kerrohan nyt vähän lisätietoa tuosta Roni-keisistä. Se on nyt tosiaan piikitellyt sua tuosta pyykinpesusta, niin mikä tilanne tällä hetkellä siinä on? No siis se luulee, että se pystyy komentelemaan ihan ketä vaan. Ja tietenkin kyllä mä sen ymmärrän, että kokenemmat voi vähän nuorempi heittää vähän, että hakekaa liiveä sun muuta, mutta kyllä mun mielestä menee yli, että pyykkejä pitäisi pestä. Roni on kumminkin tunkenut niitä pyykkejä vähän muidenkin laukkuihin, että esimerkiksi Perovuon laukku, että en mä tiedä, kyllä se vähän vaarallisille vesille ilmeisesti menee. Et en mä tiedä, vissiin sen pitäisi vaimonkaan sumplia, että kuka hoitaa nyt näin. Ei laita kumminkaan jengiläisiä pesä pyykkejä. Okei, hyvä. Hei, loistavaa. Hei, kiitos paljon. Tsemppiä peli. Joo, kiitos.